Salve salve galerinha, aqui é o Saturo novamente, vim trazer mais um vídeo para vocês e hoje estou trazendo mais uma comp para passar da fase último teste, espero que gostem, mas estou achando que eles facilitaram essa fase porque foi muito fácil, mas mesmo assim fique com o vídeo, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal, nos ajude a chegar em 100 inscritos, divulgue para os seus amigos. Espero que essa comp possa ajudar pessoas com pouco UFC, mas depois eu posso postar um vídeo com uma conta com o UFC mais baixo, então vamos lá. Irrota ankkuri, lähetään vesille. Ruumasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet huurteisiin. Musta lippu salkoo tulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten kauhu, tää biisi on mun merirosvo laulu. Matruusit jahtamassa saalista. Mä oon kapteeni tässä paatissa. Satamasta messiin nappaama naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni. Tänään on vesil kuten musta parta. Huomenna on tuska, hiki ja darra. Kohti tuntematon taseella takoti. Satama joudutamme vedamaan. Nyt on aika löysätä sun solmi. Me kadota Bermuda kolmioon. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Pidämään lomia, koska on lomalla all the time. Vedetään rommilla kolia, tahdilla kovalla totta kai. Ja vaihdetamme vapaalle, kunnes pakko säätää massiin. Mikä valuta, ei käytä kompassia. Ei nuota kun seilla taas, samat piirret puhki me veisataan. Täällä on päivästä toiseen jäätävä helle, ja siksi me suunnataan avomerelle. Kohti sun satamaas käännämä laiva, joten yli laida voit heittää sun paida. Pääkallon lippu me kohotetaan, teidän morsia me tulla rosvaamaan. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee, huuda hiohoi, hiohoi, riisu paita pois. Kapteeni käskee. Musta lippu nousta voi. Merirosvolaulu soi. Musta lippu nousta voi. Kapteeni käskee. Kapteeni käskee.